Radion Norosta hyvää huomenta vaan kaikille kuulijoille. Tänään maanantaina alkanut kuljetusalan ammattiliiton lakko kuohuttaa tunteita ympäri Suomenmaan. Suurin osa tavarakuljetuksista on pysähtynyt ja päivittäistavarakaupoissa saattaa esiintyä pulaa tuoretuotteista. Ja siitä onkin seuraavalla soittajallamme Henrillä sanonsa sanottavana. Ja olet lähetyksessä, Henri. Ole hyvä. No huomenta vaan. Mä oon kyllä suoraan sanottuna sitä mieltä, että kaikki nämä sosiaaliset saastat ei ansaitsisi muuta kuin kengänkuvan persuksiin. Kuinka nämä loiset kehtaakin pitää jotain lakkoja keskellä lamaa? Jos jonkun pitäisi mennä lakkoon, niin se olisi kyllä jokaisen rehellisen kapitalistin, joka mahdollistaa näiden vapaa-matkustajien elostelun. Ja sitä mieltä oli Henri. Entäpä sinä? Soita suoraan lähetykseen. Alo. Täällä on Riitta Ylänökkö Nordström. Hyvää huomenta. Huomenta. Onkohan Jukka-Pekka Salolainen puhelimessa? Joo, ihan juhis vaan. No, hyvä. Soitan siis Happy Face perintäpalvelusta velka-asiaa koskien. Teillä on täällä perintämme nyt saatava, jonka pääoma on tällä hetkellä 3202. Taas myöhässä. Kello on kuule ihan tasan. Hei, ei tää mennä sun aikataulujen mukaan. Ja mitäs tuo auton tietä tolleen? Kuule, anna olla. Et sä voi jättää sitä tolleen. Ihan sama. Sieltähän saapuu itse päivänsade. Älä viitti. Taisi olla arpa tyhjä. Joo, niin se on aina. Mut ei tää nyt siitä joo. Heittikö joku sun pipoon koiran kakkaa vai? Kerros mulle Anna yksi juttu. No. Mä en vaan ymmärrä, että missä vaiheessa siitä tuli jotenkin rikoset. On köyhä. Ai kui? Mulle just tuossa radiossa kerrottiin, että pitäisi nuolla jonkun karavaanikapitalistin varpaita ihan vaan sen takia, että on vapaa valitsemaan palkkaorjuuden ja nälkäkuoleman välillä. No mitäs teet, kun flipperipöytä on vino? Niin. Hoitaa loparit. Mut sit mä oon ihan samanlaisessa kusessa kuin nyt, kun raha-asiat kaatuu päälle. Ja sitten mä voisin jäädä tänne duuniin. Niin ihan vittu samanlaisessa kusessa. Tuo vitun mähäsenkaan täällä pelleillä. Kaikki järjestyy. Sul pitää olla vaan uskoa ja kärsivällisyyttä. Vittu helppo. Anna olla. Kuules nyt senkin mörkölli. Mä en ehtinyt vielä raaputtaa mun omaa arpaa. Niin mä ajattelin, että ehkä mä annankin sen sulle. Aha. No mikä nyt on? Mä ajattelin, että taas jotenkin hauska juttu, että me ostellaan yhdessä näitä ja tultais jotenkin läheisemmiksi. Onks me koskaan voitettu noista mitään? No mitä väliä silloin? Eikö se ole vähän se idea, että niistä voittaa jotain?
Miten sä et hiffaa, että sä ehkä joskus voittaisitkin, jos sä vaan haluaisit? Hei, kaikki työläiset koolle! Hopi hopi! Ilmoitusluonteesta asiaa. Minä puhun, te kuuntelette. Elikkä, meidän siivooja Svetlana on saanut potkut. Mä tajusin, että miksi mä alkaisin maksaakin venakkoämmälle palkkaa semmosista hommista, mitkä me voidaan aivan hyvin tehdä itse. Eli tästä lähtien joku teistä siivoo aina 4 jälkeen hallin niin puhtaaksi, että pinnoilta vois vaikka syödä. Kun mun faija aikoinaan jätti tän pulin mulle, niin se painotti yhtä asiaa. Sä et ole vastuussa kenellekään muulle kuin osakkeen omistajille. Ja tietenkin minä ainoana osakkaana olen vastuussa tietenkin vain itselleni. Ja sitten toinen asia. Kaikki ne puheet, mitä mä oon kuulostaa ammattiliiton muodostamisesta, ne puheet voi lopettaa saman tien. Jos mä kuulen vielä kuiskaukseenkin siitä asiasta, niin te voitte saman tien katsoa, että olette kaikki saanut kenkää. Ja kolmantena, vaikka Mähösen logistiikka onkin tehnyt hyvää tulosta tällä 4. niin me voitaisiin vielä saada viimeisellä parempaa tulosta. Eli toimintojen tehostamiseksi tämän kuun loppuun mennessä 2 teistä lähtee. Eli jos joku on vapaaehtoinen lähtemään nyt, nostaa käden pystyyn. No niinhän mä vähän ajattelinkin. No, jokaista teistä tullaan haastattelemaan teidän omaan työhönne uudestaan. Tästä päivästä lähtien. Ei mulla muuta. Jatkakaa. Ai ihan noin huono päivä. Tuntuu, että purkautuu joku 100 vuoden pituutus. Palaako? Lopettaa. Kuule, mun mielestä sun pitäisi aloittaa. Röökaaminen. No ei, kun elämää Daiju. Sä et tee enää mitään muuta kuin mökötät ja surkuttelet itteensä. Vittu, minkä mä teen, kun on elämässä annettu paskahannu? Sä et sitten saa millään vaan. Vihjeestäkin. Hei Juhis, menetkö käymään tuolla Mähösen kopissa? Arvaa vaan, kuka saa se eka siivousvuoro. Ja fudut. No mene nyt vaan. Joo. Ja S menee 2 päälle. No, mutta Juha-Pekka. Mitäs Mähönen? Ajattelin kysyä ihan, että mitäs kuuluu? Mitäs tässä? Kuolemaa odotellessa. Tästä mä just halusin puhua. Tästä sun kyynisestä asenteesta. Mä oon sanonut siitä sulle ennenkin. Mä en haluais antaa sulle kenkää. Sä oot hyvä painaa duunia, mutta sä teet sen itse niin kauhean hankalaksi. No. Nyt alkaa tässä puljussa uudet tuulet puhaltaa. Että jätetään ne asenteet sinne kotiin ja ne ylipitkät tupakkatauot ja kaikenlaiset nenälävistykset. Ne jätetään ihan sinne vasemmiston vappupikkille. Niin mä kysyn nyt sulta, että jääkö tänään siivoamaan? Onks mulla vaihtoehtoja? Ei. Voisit sitten luututa kunnolla ja tyhjentää kaikki jäteastiat ja silleen. Joo. Oliks tää tässä? Joo. Nyt anna mennä. Niin. Röökille. Tiedätkö sä olit ihan oikeas? Ai missä kaikessa? Siinä, että mun pitäisi alkaa elää. No niin.
Tiedätkö, mä oon kohta 30 ja mulla ei oo skidei. Mä oon ihan PA. Enkä mä oon varmaan ikin tehnyt mitään jännittävää mun elämässä. Kai sä nyt varmaan joskus oot jotain jännää tehnyt. Kun en mä edes oo. Siksi mä ajattelinkin vähän repästä nyt ja pyytää sua ulos. Vittu vihdoinkin. Mä luulen, että se pitää tatskaa sun otsaa ennen kuin sä tajuut. Mä hoidan ton siivousvuoron, minkä mä sain. Jos mä soitan sulle sitä. Joo. Mä käyn kattoo mitä se Mähönen mähisen. Pääsee joskus himaankin täältä. Joo. Soita mulle sit kun lähet. Joo. Joo. Moi. Voitaisko pitää se mun haastis nyt? No, pikkusen tästä saa hoppua, mutta ehkä sen onnistuu sitten. Mitäs Sanna, kauas sä oot meillä ollut töissä? 2 vuotta? Jotain sellaista joo. Ja oot viihtynyt ihan hyvin vai? Työ on työtä. Mutta ihmiset on ainakin täällä ihan mukavia pääosin. Haluaisit jatkaa meillä edelleen? Toistaiseksi joo. Annabella. Ainakin haluat sen jatkaa. Että sä jatkat niin kauan, kun se tuntuu hyvältä. Mulle tulee tosta tosi epämukava olo. Kyllä mä oon nähnyt, mitä näitä muut miehiä tuolla kattelet. Se on se himokkaan katsella. Tuo mitä nähnyt, jos on hunajaveen ollenkaan. Vitu sika! Kissalla on kynnä. Pidä paska duunis, vitu mulkku! Naiset. Joo, ettei vasta kuukaudet. Anna! Älä koske! Mikä on? Mä lähden nyt menee, enkä todellakaan tulos takas. Teiks mä jotain? Hei, kaikki ei aina liity suhun! Nähdäänkö me vielä? Hyvät näyttää, Juhis. Nyt golfaat. Laita hälyt sit päälle sit, kun pääst lähtee. Joo. Tänään on vähän puhuttu jo tosta asenteesta. Joo, puhuttiin. Siivous.
Ja siinä oli Teo Hiilloste Pirtsakalla kappaleellaan Tytöt tykkää. Sillä elokuista iltaa kohden vie meidät seuraavaksi Mamba ehdottomalla klassikollaan Vielä on kesä. Moro. Moi! Hei, anteeksi, että mä olin niin hirveä silloin aikaisemmin päivällä. Mä ajattelin, että mä en varmaan kuule susta enää koskaan. Niin mäkin ajattelin, mutta... No, tässä sitä olla. Pääsit sä ylitöistä? Joo, tai oikeastaan mä oon menossa takaspäin. Vähän niinku hankkiuduin lopullisesti eroon siitä Mähösestä. Ottiko säkin loparit? No loparit, fudut. Ei silloin enää väliä. Ihan helvetin hyvä. Kyllä säkin putoot vielä jaloilles. Nyt tuu tänne juhlimaan mun kanssa. Mä oon juorannassa juoda vähän pistejä ja ehkä vähän pussaillaankin. Joo. Kuulostaa tosi hyvältä. Mä tuun, mut mun täytyy hoitaa yksi juttu eka. Lupaat sä ottaa mua? Totta kai. Soita sit, kun oot tulossa. Joo. Moikka!